No ihan, tietysti mä penskasta ihan polvenkorkuisesta asti rupesin laulamaan ja lastenlauluja lurittelin ja sitten vanhemmat pisti mut pianotunneille, kun olisinko ollut 6-vuotias. Ja siitä se nyt oikeastaan sitten lähti, että ihan klassisella pianolla aloitin ja sitten pääsin musiikkikouluun ja teoriat ja kaikki tämmöiset alkoi. Että aika sitä klassista teoriaa ja musiikin opetteluahan se siihen aikaan oli. Tietysti jos Nightwishista puhutaan, niin se läpimurto, voisin ehkä sanoa tuossa 3. albumin myötä Wishmasterin kanssa, se ulkomaillakin se läpimurto ja huomata se, että miten paljon ihmisiä tulee meidän keikoille ja miten paljon meitä tunnetaan ympäri maailman. Mutta sitten mä voisin puhua myös siitä mun niin kun omasta henkilökohtaisesta läpimurrostani, että niin kun laulajana Suomen maassa hyväksyntä tällainen tuli tässä niin kun ihan pari vuotta sitten Nightwishin menestyksen myötä. Mä uskoisin, jos mä olisin ollut vain klassinen laulaja, että mun klassisiin konsertteihin ei näin järjettömän paljon ihmisiä tulisi ilman Nightwishia. Sitä mä pidän niin kun esimerkiksi viime 2003 joulukonserttia Valkealan kirkossa sellaisena läpimurtona, että se kirkko tulvi ihmisiä. Että se oli lämmin hetki. Tottahan siinä vaaditaan tietysti lujaa uskoa siihen, että mitä on jo tapahtunut ja miten pystyy itsensä kehittämään. Ja usko tosiaan siihen omaan instrumenttiinsa, omaan persoonallisuuteensa. Ja niin, sellainen tietynlainen ääretön motivaatio tehdä sitä työtä ja rakkaus siihen musiikkiin, sen ylläpitäminen, ettei siitä tulisi työtä niin sanotusti. Me ollaan niin kuin sillä niin kuin, miten mä sanoisin, edesoikeutettuja tekemään tätä työtä, musiikkia. Ja se on etuoikeutettuja, sori, mä en osaa puhua suomea, mutta etuoikeutettuja tekemään musiikkia, tekemään tätä alaa, että se on niin kuin sellainen, mistä oikeasti pitäisi pitää kiinni ja muistaa, että näin ei kaikilla ole. Kyllä se sellainen ääretön positiivisuus ehkä siinä kuitenkin, että en mä näiden sällien kanssa 7 vuotta olisi jaksanut, jos sitä ei olisi ollut. En mä tosin sano olevani välinpitämätön, en ollenkaan. Mä välitän suuresti. Sekin on ehkä positiivista monessa suhteessa, mutta että se on se sellainen luja luottaminen tosiaan siihen omaan instrumenttiin. Se tulee sen kovan työn jälkeen. Ja se, että se on nyt vasta siinä timantissaan oikeastaan. Voisi sanoa, että se on nyt vasta se hetki, että mä oikeasti uskon, mitä mä osaan. Se on se, että sitä on hakenut, mutta se on niin kuin nyt. Tässä vaiheessa voisi sanoa, että luota itseesi on taas tämmöinen, että moni luottaa tietämättään. Että en mä noin sanoisi. Mä ehkä haluaisin sanoa sen, että tiedon kerääminen, se on musiikkialasta, musiikin tekemisestä. Se on yksi tärkeä asia ennen kuin ryhtyy yrittämäänkään, että kerää sitä tietoa. Ja sitten jos mä puhun esimerkiksi laulamisesta, niin kannattaa käydä ammatti-ihmisen pakeilla. Siis ihan niin kuin ammatti-ihmisen kommentteja keräämässä ennen kuin lähtee. Siis tietyllä tavalla konkreettisesti saamaan tietoa ja faktaa ennen kuin lähtee yrittämään. Se on, että tietysti yrittänyttä ei laiteta, niin kuin sanotaan, mutta ja kannattaa yrittää. Mutta se semmoinen tietoisuus siitä, että minä oikeasti osaan jotain, niin se auttaa tällä alalla huomattavasti. Ja usko tietysti siihen omaan juttuunsa, että siinä vaiheessa, kun on päässyt vähän ovet avautumaan, niin usko siihen, että minä menen.